sylinteriä tuossa. Lämmitellään. Vähän tuosta puusta ottais pienen puun. Näitä kasoja, niin jos hyvinkin löytä niitä vielä. Hyvinkin vielä löytäisi näitä puita sitten. Tuosta tuonne uralle pääsi. Me.
täällä ja tuolla. Tuosta lähden sitten tuosta tuolta tai tuolta paremmin sitten tuonne. Yksi, joka pitäisi ottaa pois.
lähdetään tuonne päin. Se on helvetisti tätä hakattomua kyllä. Väliin harventaa tuosta. Täällä
on ne hirveästi tätä hakasta. Voi kyllä jo. Kyllä.
näin 1.2. Niitä, jotka on menettänyt larvan. Ylioppilas larvan on menettänyt. Sieltä näkään.
jossakin on Latvassa menee. Että aika paljon on näin. Tuollakin näkyy välillä oleva. No mutta saisiko tuosta? No periaatteessa ei saa tukkia, koska on mutka on tuossa. Mitenkä pitkälti? Voisi kyllä suohan vielä pitää vähän oikaista, tuossa on mukka nimittäin. Helvetin mukkanen, ei tuosta saa 412 tukiin. Itekisen kun on näin tuota paljon noita. Niinpä on taas on kaksi. Tuollakin on tuota Latvassa menettä. Ja tuolla. Mitenkäs minä tuon suan tuosta tämän pois. Vaan pitää ottaa tuota alaspäin. Niinhän tuo tuosta. No, tähän nyt.
vaan yrittämään. Tuollakin on elämäne seihen kylykkeen sinä. Tuolla on monta on tuossakin, josta on latva lähtenä. Voi perke. Laksopi, jos tuossa on semmonen, josta on lähtenä larva. Kun näitä tämmösiä seipäitä on, niin ne sitten kerreet, vähän on sitä latvatuksua, ne sinne kerreet tuota lunta ja sitten ne kaikki onkin päin helme. Joo, se on, se katkes. Laho. Ihan rykelmä on, josta on tuota katkena larva. Pitempään, koska tää on tota, on ne ollut niitä tykkylumia talaa. Tää tuo on kyllä tää, se on laho. Tää on tullut sitten nyt polttopuuta pannaan vähän erille. Mitenkä meinasi tiehän laippa jääpihan tuonne väliin, sillä tavalla, että tulisikohan tuosta mitään. Ai niin tuokin katkes muuten tuolta latvasta, ne on niin huonoja on. Näköjään riittää näitä latvassa menee. Kuiva on se laho. Saunapuita. Voi vaan pakkissa se on. Tuo seivä se on tuossa häiritsee minun. Thank you.
perkele. Kyllä tää jää tästä yli. Helvetisti noita latvansa katkaisi sen. Thank you.
vitun seipäitä nämä kyllä, jotta ne ei saa. Tästä on välistä tuo yksi. Minkä näköisiä siellä on ne muut puut? Hirveen hyviä nuokka. Toki on vähän mutkainen mutkan puu. No, se on 2 viikkoa paskaa. No, mikäs se nyt on repäässyt ihan, jotta nyt suakki. Pallo. Perkele. Sahan kyrpä ennen pallaa takaisin. Sillä on neljä lunta tuonne, niin se ei tuo saha saatanan pallaa sitten. Perkeleen kyrpä ennen pallaa sitten. Sen, kun se ei palla tuo saha, niin se ei anna sen mennä tuonne kotiin pessään tuon saha. Tää tuo sammutettava käy vaan puhistamassa tuo saha. En mene kotiin pessään paskoon, mennä liittoon. Ne hyvästi aina ne, että nyt jäätään hyvästi. Eihän sillä on paskoa, niin helvetisti. Karvainen vittu. Sillä on niin paljon paskoa, on että ei voi hyvää jii. Tässä ammuttoko, kun se eteen lähtee tästä nyt muuta. Tässä on mun tukkeni. Ei auta. Manehän ne. Kengät sinne sitten. Silloin tekee sen, että se en mä kotiin pessää, niin se ei ei sitten, niin se ei tuo syöttö lähde pian. Joo. Nyt se kyllä rämppeni. Se kyllä näin. Tapanukset kuuluu. Saa jos ei kotiin pessään mene, niin se ei lähde tuo syöttö pian. Luulo, että terä on ulkona. Pallaa. No paskoa mennään sinne.
käsiin tulla siitä. Tullokin. Viis kakkonen. Ei tule kyllä se kapeenoo noppesi tuo siitä. Ei tule kuin pari tukua. Viiskakkonen tukki tempas.